do it yourself. Stay focused, Ed. Mikko Kuoppala, a.k.a. Pyhimys ja monta muuta nimeä. Mitäs kaikkea sä oot nyt tässä vuosien varrella tehnyt? Ihan aluksi aloittanut, se on 2000-luvun alussa tekee. Ihan niin kuin, tavallaan nimenomaan just tehnyt itse kaiken, nauhoittanut himassa. Sitten siinä mennyt muutama vuosi, yrittänyt saada siihen jotain yhteistyökumppaneita, mitä ei sitten hirveän helposti löytynyt. Ja ehkä siitä sitten niin kuin juontaa se, että pyrkinyt sitten heti alusta asti aina auttaa niin kuin ihmisiä seuraavalle portaalle. Ja siitä on tullut sitten levyyhtiö ja sitten jossain vaiheessa, kun oli niin kuin ton Monspin Kepen kanssa niin selkeästi samaan suuntaan olevia ajatuksia ja samanlaisen ei kannattanut niin kuin pitää toista levyyhtiöä tavallaan niin kuin rinnalla, niin sitten mä ajattelin, että yritetään keskittää silleen, että mä keskittyisin noihin muihin asioihin siinä ympärillä. Et Ramin välitys nyt on ollut varmaan tosi niin kuin kaikista eniten sellainen tilauksesta tullut, että toi keikkamyynti on niin kuin räjähtänyt ihan täysin ja me perustettiin toi 2009 ja siihen aikaan vielä musta tuntui, että suurin osa niin kuin, tämän genren artisteista myi itse keikkansa ja siinähän niin kuin, tavallaan silloin ne kaikki kilpaili myös hinnoissa tosi paljon, mutta sitten nyt nykytilanteessa suurimmasta osasta keikoista vastaa Full Steam, Rähinä Live tai me ja silloin me pystytään niin kuin, tietyllä tavalla hinnoittelemaan ne äänäs oikein se yleisömäärän mukaan ja se on ollut tosi niin kuin hyvä tälle koko alalle, mä sanoisin. Ja sitten siihen kylkeen tuli tosiaan niin kuin vuoden nyt pyörinyt tuo Katin tavara, mikä on vähän niin kuin tavoitteena, että jokaisen pienemmän levyyhtiön ei tarvitsisi pitää omaa verkkokauppaa, mutta ei kuitenkaan tarvitsisi ulkoistaa sitä millekään tällaiselle niin kuin isolle jakelijalle, vaan me ollaan joku tämmöinen välimuoto. Miten sä sitten päädyit tähän just nimenomaan Hustleen mukaan? Ja siinä on myös ollut paljon puhetta sen ympärillä, että se oli aikamoinen riski ottaa sellaisia artisteja, mitä ei välttämättä kovin paljon niin kuin tämän genren ulkopuolelta tiedetä. Niin mitä kaikki tapahtui? No se oli aika pitkä prosessi sille, että sanotaan, että about vuosi sitten alkoi niin kuin monellakin eri taholla olemaan sellaisia ajatuksia, että Helsinkiin tarvittaisiin sellainen Helsingin näköinen festari, mitä voitaisiin kasvattaa. Ei niin kuin nimenomaan kilpailijaksi näille nyt vakiintuneille festareille, vaan niin kuin siihen rinnalle. Ja totta kai se, niin kuin sen linja on ekana vuonna hakemista. Mutta siis niin kuin just, jos puhutaan riskeistä, mun on totta kai niin kuin taloudellisia riskejä aina on kyseessä, kun sä otat niin kuin ulkomaalaisia esiintyjiä noin monta vielä. Mutta mä en niin kuin vielä pysty sanoa niitä, että kuinka isoja riskejä ne oli, koska mun mielestä on pitkäjännitteisempi juttu kuin se yksi vuosi. Että jos oikeasti tavoitteena olisi tehdä vain yksi kerta tapahtuma, niin silloin toi olisi ollut tavallaan jo ihan älytön riski. Mutta koska tässä on niinku nimenomaan tällainen pitkäjännitteinen työ ja sen kun ollaan seurattu aluksi artistina ja sitten tämän tapahtuman firman kautta niinku sitä, että mikä tämä kehitys on. Ja tässä viime vuosien aikana on tullut niinku sieniä sateessa pieniä hip-hop-tapahtumia, missä on kuitenkin ihan sama linja tavallaan. Että se on vaan se niinku jäävuoren huippu ja sitten nämä niinku vakiintuneemmat tapahtumat tuo laajemmalti sitä hommaa. Me yritettiin tehdä jotain muuta, että me niinku tavallaan laajennatta sitä kokonaistarjontaa, eikä silleen, että me nyt tuodaan Helsinkiin nämä samat tyypit. Okei, siellä oli muutama sama, mutta me niin kuin yritettiin just tavallaan tämän ulkomaalaiskattauksen, ja sitten meillä oli lisäksi tällaisia niin kuin selkeästi UG-mpia nimiä Suomi-rapin puolelta, mitä haluttiin tuoda esiin. Miten sun mielestä se sitten loppujen lopuksi meni, millaista fiilikset itselle jäi? No siis mulle jäi tosi hyvät fiilikset. Ensinnäkin, tämä nyt voi kuulostaa tällaiset, niin kuin jotenkin, kun toimii jossain ryhmässä, niin siinä hirveän helposti suitsuttaa niin kuin sitä ryhmää, ei näe ulkopuolelle. Mä en olisi osannut kuvitella parempaa niin kuin työryhmää tuohon. Ja siinä oli ehkä jonkunlaista välillä itselläkin sellaista niin kuin All Stars-meininkiä, että siellä on kaikki niin kuin, tavallaan kaikilla on joku oma osa-alue, ja jokainen voisi periaatteessa yksin olla vastuussa siitä
festivaalista, silti kaikilla niin kuin se työnjako oli tosi hyvä. Ja mä en oikeastaan hirveästi negatiivista palautetta saanut. Muuta kuin tietenkin sellaiset järjestelyistä, mitkä vaan niin kuin, ei ollut mahdollisia toteuttaa tuossa tilassa. Et me oltiin lupailtu asioita niissä tavallaan, missä me oltiin oletettu, että me ollaan Suvilahdessa. Ja me oltiin niin kuin medialle annettu enemmän tavallaan vapauksia, artisteille jotain lupailtu ja sitten ei mitenkään pysty toteuttamaan niitä, niin tietyllä tavalla ollaan, jäätiin niin kuin siinä mielessä yksi velka aika moneen suuntaan, mä en ole ikinä ollut sirkuksessa niin, että olisi ollut noin hyvä tunnelma. Mutta mites toi niin kuin tulevaisuus, eli ensi vuosi? Oletteko te niin kuin nyt jo miettiä sitten niin kuin tulevaa? No siis todellakin mietitään. Mä oon miettinyt niin kuin, jo varmaan vuoden alusta lähtien tai seuraavaa vuotta tosi paljon. Mutta se miettiminen ei niin kuin tässäkin tilanteessa. Me tehtiin tosi paljon suunnitelmia ja pohjatöitä, mutta sitten ne vaan niin kuin viikkoa, puolitoista viikkoa ennen muuttui täysin. Et se on oikeastaan just, joka vaatii sellaisen luonteen, että ei koko ajan laske niitä työtunteja, vaan näkee vaan sen lopputuloksen ja osaa niin kuin olla sit siitä tyytyväinen. Tällä hetkellä meillä ei ole niin kuin oikeastaan hirveästi päätöksiä tehtynä, mutta niin kuin tahtotila on kyllä sellainen, että haluttaisiin tehdä se jossain ulkona. Ja kyllä siinä niin kuin monia samoja linjauksia tulee olemaan, mutta varmasti myös niin kuin varmasti myös muutoksia, kehitystä. Bassoradio.